Viikonloppuna tuplakotipeli, kun ensin lauantaina liigassa vastaan asettuu Sovo ja sunnuntaina Kapissa FC Kemi. Päävalmentaja Mikko Kytölä. Nyt on 13 peliä takana ja kasassa 23 pistettä. Mitä ajatuksia tämä herättää? No ehkä vähän alakanttiin odotuksiin nähden, mutta ollaan ihan hyvissä asetelmissa tuossa viidentenä sarjataulukossa. Ihan hyvissä hyvällä iskuetäisyydellä. Sovo taitaa olla yhden pisteen päässä meistä. Että kotietu puolivälieriin on ehdottomasti haarukassa vielä. Tilastofaktoja katsoessa Kady on päästänyt Sievin jälkeen selvästi vähiten maaleja, mutta toisaalta tehtyjä on 37, kun taas lauantaina vastaan tuleva Sovo on tehnyt 62 maalia. Miltä tilastot tuntuu? Nähdäänkö keväällä maalirikkaampaa futsaalia? Ai meidän osalta maalirikkaampaa. Että tehdäänkö me enemmän maaleja? Sitä en osaa sanoa, mutta veikkaan, että me ollaan jatkossakin vahva puolustusjoukkue ja panostetaan siihen. Takana parin viikon omatoiminen jakso. Millä fiiliksen joukkue on palannut Monnarille tosi toimiin? No itse asiassa meillä oli viime viikollakin tuossa pari treenipeliä ja yhdet treenit, että ei ollut ihan kahden viikon mittainen tuo omatoiminen jakso, joskin osa-otto oli pikkasen vähäisempää ja nyt on sitten palannut lähes kaikki tänne Monnarille ihan hyvillä fiiliksillä. Tällä viikolla ollaan saatu hyvät treenit ja kaikki tuntuu odottavan taas paluuta askiin. Ja kerro nyt vielä katsojille, piditkö yhtään futsaalitonta päivää tauon aikana? Pidin, Tapanin päivä. Hyvä, kiitos ja onnea viikonlopulle. Kiitos. Toinen haastattelu on saatu pelaaja Juho Rinne. Runkosarja aika lailla puolessa välissä. Mitkä omat fiilikset tällä hetkellä? Oishan voinut kausi mennä toisellakin tavalla tähän asti, että parissa pelissä vasta ollut mukana ja nekin silloin alkusyksystä. Mutta kautta on vielä jäljellä ja katsotaan, miten lähtee menemään. Lauantaina vastaan asettuvan Sovon riveissä pelaavat Hakalan veljekset ovat kuulemma entisiä pelikavereitasi. Miltä tuntuu saada tuttuja Monnarille? Hauskalta sikäli, että kerrankin ne tulee, että yleensä ne ei ole tullut, että tässä nyt pari kautta kun on ollut täällä, niin onkohan kerran pelattu vastakkain, niin siinä mielessä ihan mukava nähdä pitkästä aikaa sitten taas. Jos joku nyt miettii, että lähteekö viikonloppuna katsomaan futsaalia, niin mitä sanoisit hänelle? Totta kai kannattaa lähteä, miksei? Futsal on parasta paikan päällä. Kyllä, kiitoksia. Kiitos.